tää on eka tämmönen perussurvialisarja osa. Sori, ettei tule pitkään aikaa videoita, mut kun mä en jaksa. Mä oon raiska. Meillä on alkanut syysloma. Eiks niin älyttömän ruma Marksu-mies? Joo. Joo, sekin on samaa mieltä, että on Marksu. Moskini. Ohi. Noin. Mä tapaan hevosia. Mahtavaa. Me hakkaan puuta. Eli tää on niinku perussurvialisarja, tätä aletaan. Mulla oli tarkoitus kuvata tossa kännykällä videoita. Mikroviin, mut jotain sellaista kaippivärikkukua siinä, mut sitten se meni vähän pieleen. Eiks mä saanut achievementtia tässä, et mä saisin puuta? Mehän saatiin äsken puu. Eiks mä oo sitä ennen saanut mukaan? Eiks se pitäis olla silloin, jos se saa kerran, niin sit sitä ei saa edelleen. Mä tein craftin teille. Toi hienosti. Missä se on? Mä menen hakee ruokaa. Tosti loppu. Tommonen ja tommonen. Mä menen hakee achievement slide. Mitä sä teit? Mitä saatte teit, kun saatte nyt tekemään mulle achievementin? Niin juuri. Mikä skini sulla oli? Ai mulla. Niin. Mulla oli tää marrasmies. Ai niin, jos oot Marsu. Mä luulin, että se oli vielä. Kyllä kovaa. Nyt ei ehkä kuulu mitään. Mut se on hyvä. Mun korville aina. No mä aina kun me pelataan Gruntopiassa, pitää tehdä niin ihan täysillä. Sitten jo kaikki tekee niihin maailmoihin sellaiset ihme pimputusmusiikit. Sitten se vähän jotain jammereita tai semmosia, niitä ihme radioita tai mitä nekin on. Niin siinä semmosia, että siellä olisi siis jotain kuutelun helposta, mutta kaikki pistää joku pimputus, niitä joku on keksinyt, että voi tehdä sellaiset pähkin, jossa oikein myydään 5 tonnilla pimputuskamaa. Siinä oli 5 tonnilla saa kaikki niitä musiikkijuttuja yhden. Siis mä toivotaan haluaisin. Mä kuolen nälkään kohta. Täällä on muuten lampaita. Siis eka me mietittiin, että pitäisikö aloittaa hardcore survival, mutta ei ehkä vähän aikaa, kun toi kuolee jo nyt nälkään. Se ei kannata kuolla nälkään. Hyvä, että otin toisen.